Tänään ollaan Sappeella. Tänne oli luvattu koko päiväksi vesisadetta, mutta koko ajomatkan tänne paistoi aurinko. Pilvisyys on erinomaisen vaihtelevaa, joten eiköhän tässä kun kamat saadaan päälle, niin tuu vettä jo niskaa. No ei, pidetään peukkuja ja mennään katsomaan mitä Sappeat löytyy tänä vuonna. Alkulämmöt oli perinteikkäästi haettava mukavalta vihreältä icebreaker-radalta. Edessäni painelee Aaro, joka oli isänsä Markuksen kanssa seurannani tämän päivän. Kyllä se vaan on nopeaa tuo nuoriso, eroja syntyy jopa tämmöisellä helpolla vihreällä radalla ihan reilusti. Puolesta välistä rataa löytyy perinteisesti liuta helppoja pöytähyppyreitä. Odotan aina hiukan jännityksellä, kuinka onnistuneesti ne on satuttu muotoilemaan. Kuulemani mukaan ne on ehditty shapeaamaan uusiksi tälläkin kaudella jo liudan kertoja. Mutta ainakin omaan makuun ne toimivat tänään oikein hyvin. Täällä on uusi drop zone. Mennään katsomaan millaisia nää on nää dropit. Ainakin valikoimaa on runsaasti. Ne on fiksuoloisesti tehty. Saa. Näytäs nyt Aaro malliin. Tosta naamalle, ei ku. Okei, 25 senttiä, puoli metriä, 75 ja metri. Sitten naamalta ja alas. Nätti. On lisääkin näitä droppeja. Näköjään. Onks noin suljettu noin? Oh. Se on varmaan ihan vellinä se alastulo. Rabbit Run -rata oli saanut uudet aloitushyppyrit, joten niitä piti ihmetellä seuraavaksi. No niin. Täällä on uutta roadcabia. Isoin on. Ihan reilun kokonen. Sen lisäksi on tommonen hip. Sivulle kallistava. Mielenkiintoista. Myös saman radan alaosassa olevat hypyt uusitaan joka vuosi, joten nekin oli parempi käydä katsomassa ensin. Sitten ei muuta kuin Aaro vetomieheksi ja uusia hyppyreitä suorittamaan.
Himmataan tähän ihan rauhassa, että noi pääsee hereot. Valitettavasti toinen edellämme ajaneista loukkaantui alaosaan ensimmäisestä hyppyristä. Hyvä. Tarpeeko niinku pyydän kaapuu? Ei tarvitse. Okei. Okay. Menikö just teidän edestä? Juu. Hyvä ettei aittu täällä. Hyvä ettei. Täällä on puoli klapyä speksaamassa S-linjan. Se on aika paljon kevyempi tunkata se enska mitä tämä. Sitä pystyy niinku ihan kantamaankin. Ei meinaat. Ja. Toi kanto oli ihan jeppis joskus, mutta nyt se tuntuu todella vihaiselta se kompressio siinä. Joo, koska tosiaan ennen oli silleen, että tähän kun tuli melkein vaikka pysähty ja pääsi jarrut, niin se tuli siitä tosi näkyy. Jotkuhan pudottaa täältä alas ja tästä ja sitten tuolta. Se olisi varmaan... Kunhan ylö kohan jatkos kivessä. Mitä sit sattuu jo niin pahaa? Tähän sattuu kyllä. Ei tää on irtonainen, ei sattu. Mut silloin sä pystyt, ottaa tässä sisälinjan. Mun mielestä kanto on ollut muutenkin ihan enemmän. Sit jatkais tästä. Joo, se on ihan... Niin se ois niinku... Melkein se on ihan sama kuin vähän. Joo. No tähän tuo, niin mä rullaan läpi tän toisen. Se on päällä, Joni. Pitäis saada sekä käännettyä että pysäytettyä. Tästä kato hyppää tuon kiven yli. Ai sä hyppäät siitä kiven yli. Mä hyppään tuon kiven yli ja sit mä löydän itteni tosta puusta. Se pitää niinku kääntää yli. Kiva. Tää on vähän outo kyllä. Tää on kyllä aika erikoinen. Mitenhän toi vasen linja tästä? Toimisko se? Sitten oli koitettava pistää toteutukseen kaikki äsken speksatut reittivalinnat. Upsista. Sitä ollaan taas sappeella. Mulla on useampana kesänä käynyt silleen, että mä oon päässyt tänne asti, kun tää on vähän kaukana meikäläiselle, niin ehkä kerran tai kaksi kesässä, mutta nyt tää on jo toinen kerta samana viikonloppuna. Eipä siinä. Vedetään kamat päälle ja mennään ajaa lisää sappeita. Sunnuntain lämmittelyt päätin hakea icebreakerin sijaan Daisyltä. Se on ehkä hitusen icebreakeria jyrkempi, mutta vain leppoisia bermejä sisältävä vihreä rata. Tälle kesälle ei Sappeelta näyttänyt löytyvän uusia ratoja.
suljettuna oli Lemminkäinen, maajoukkue sekä Oilan Gasolin radat. Auki olevat radat olivat pääosin hyvässä kunnossa, satunnaisia pehmeitä kohtia lukuun ottamatta. Moikka. Sori, että mä keskeytän jakson, mutta mulla on asiaa teille. Pelkkä Alamäke on nykyään Suomen isoin alamäkipyöräilykanava, mutta kun on valinnut marginaalilajin pienelle kansalle, niin se tarkoittaa, että kyseisen kanavan mainostulot ei kata kuin häviävän pienen osan tämän puuhastelun kuluista. Jos sulle on usein iloa tästä kanavasta, niin nyt sulla on mahdollisuus painaa tuota join-nappia tuolta videon alalaidasta ja liittyä kanavan kuukausilahjoittajaksi. Sieltä voi valkata itsellensä joko yhden tai kahden tai peräti 5 euron kuukausikulun. Ja mitä tällä valitsemallaan summalla saa? Sillä on tarkoitus puhtaasti tukea tämän kanavan tulevaisuutta. Jos sä koet saavasi tästä kanavasta riittävästi iloa, että sä haluat sellaiseen lähteä mukaan, niin mahtavaa. Jos et, niin se on myös täysin ok. Täysin ilmaisia tapoja tukea tätä kanavaa on muistaa laittaa videon lopussa peukkua, jättää kommenttia videoon, pistää kanava tilaukseen ja kertoa tietty kaverille, että tätä kanavaa kannattaa seurata. Mut mennään takaisin videopariin. Edellisenä päivänä vettä oli satanut taas reilusti ja esimerkiksi osa tämän Rabbit Runin hyppyreistä suljettiin tästä syystä. Auki oleviin hyppyihinkin oli selvästi vaikeampi saada riittävästi vauhtia. Viime kesänä avattu Firestarter oli alaosan käännöksistä hiukan vellinä, mutta oli kokonaisuutena edelleen oikein viihdyttävä rata. Tässä kohtaa olin ollut juuri lähdössä kotiin, kun Sami yllytti minut vielä yhdelle enskatyyliselle polulle.
Näin jälkikäteen voisin sanoa, että kyseisen laskun olisi todellakin voinut jättää laskematta. Joko me mennään? Mennään. Alamäkipyörä on suunniteltu jyräämään asioiden yli, ei tekemään tiukkoja ja tarkkoja käännöksiä. Sen lisäksi täällä metsän siimeksessä sadevedet eivät olleet päässeet karkuun, joten mutaa ja liukkaita juuria oli enemmän kuin tarpeeksi. Sellaista. Samin linjavalinnat on vähän sellaisia, että se olettaa, että tämä DH-pyörä pystyy kääntyykin. Just tolleen. Tosi hauska reitti. Siinä oli se yksi rolli, missä oli niitä sikapitkiä juuriin, niin lähti eturengas alta ja vierin alas sen. Ja... Missä tuu virtuaalitodellisuudessa? Toi on hyvä pätkä. Ehkä tota viimeistä endurokonttaamista lukuun ottamatta, niin se olisi takana kaksi erinomaisen onnistunutta sappea päivää. Sateesta huolimatta reitit oli varsin jeppis kunnossa. Kuten aina, jos katsoit tänne asti, pistä vielä peukkoa videolle kanavaseurantaan ja me nähdään taas ensi kerralla.